No tiedä, että lähdetään pelaamaan. Tää on herra kapteeni. Uh-oh. Tää näytä yhtään hyvältä. Aika simppeli tää mekaniikka. You come closer. Your captain needs you. There's something wrong. I'm not feeling right. That devil storm. What in the nine hells was that about? And where is my box? I need my box. Did you take it? You bilge rat. Something isn't right. To come so close. It's not fair. What's happening to me? I can't die. Not like this. Yeah. Kapteeni ruuat. Tää on jonkinlainen Bermudan kolmio. Tai itse asiassa tää taitaa juurikin olla se paikka. Tällainen laivojen hautuumaa. Nyt tulee vielä kertaus onneksi. Tässä ei voi targetoida, eli ilmeisesti voi jotain. Ketä ottaa näköjään etäisyyttä suoraan taakse. Mitä ihmettä toi on? Tää on aika basic. Tulee vähän Conan mieleen niin kuin näistä ympäristöistä. Jaha, onko tää pakollinen pomotappelu? Puolustaja tai miekkamestari. Okei. Meni pyöritetään vaan miekkaa ympäriinsä ja se osuu. Tää on niinku about 1600-lukua itse asiassa tällä hetkellä tässä fantasia-pelissä. RF. Mä en oo muuten kattonut vielä näitä settingejä juurikaan, että
Okei, meillä on niinku resoluutioita on, kaikki on hailla. Nyt se striimaamiseen juuri nappi. Ehkä voisin vähän isommalla resolla pelata. No joo. Dynaaminen resoluutio. Jaha, meillä on tämmönen. Eteenpäin ja taaksepäin ja... Sivuille autoraan. Okei, ehkä mä paindaan ton johonkin muuhun. Ah, niin se on inventaario, toi tabulaattori. Ja vasen shifti on varmaan jossain muussa käytössä, kuvittelisin. Mennään kävelemällä eteenpäin. Ruoka näköjään kestää vartin verran. Okei. Tämä näyttää nyt aika oudolta. Todella mukavan näköinen paikka. Okei, emme pääse eteenpäin. Täytyy mennä tuonne alas. Sä kuollut just äsken. Aha. No, you would have been better off dying at sea. Okei, se ei regeneroidu hyvin toi stamina, jos on liikkuu tai... Täytyy idlata ihan täysin tosi. Kapteeni on vihane. Kapteeni ampuu tulipalloja. Kiva kapteeni. Enttärillä saa tosiaan ton chatin. Tää on huomattavasti modernimpi kuin aikaisemmat tämän mod, mitä mä oon pelannut. Factioni, me ollaan täällä First Lightissa. Nää kolme on näköjään aloitusalue, että toi on vähän enemmän
kovempi. Tässä näkyy heti tää taso. First Light Hamlet. First Light. First Light on tää alue. Rose Landing. Uncharted Landmark. Pystyks mä pistämään mitenkään ton miekan pois? No, aika vihaisen näköinen. X. Tuo näyttää siltä, että sillä olisi tehtävä meille. Arr. Name's Lynch. I'm down here from the First Light settlement. Wanted to assess the impact of that storm that wrecked your ship. Well, it's a pleasure to meet you, even under such ugly circumstances. Sen saapat. Wherever you come from, it's lost to you. This is your home now, Eternum. An isle of treacherous shores and lost memory. Nothing as it was in the old world. Death itself is a different creature here, and a finicky one. You've come back to life unscathed, but your crewmates and those from other ships weren't so lucky. They'll be wandering the beach as the soulless drowned now. Right thing is to try and put them back to rest. It's better if you do it. Okei, eli tapa epäkuolleita, saat housut. Ja tässä on meidän statit, eli tosiaan meillä on vähän pisteitä. Strena ja Dexa ja Constitution. Tässä näkyy itse asiassa heti, että miten se vaikuttaa. Tässä on nää aseet, täällä on muskettejakin, koska on 1600-luku. Joo, täytyy tässä itse asiassa mainostaa vähän omaa striimiä.
ihan täällä pystyssä tai weaponskineja hommaamaan. Mä ostin itse asiassa tästä kalliimman version tästä pelistä. Kahta versioa, perusversioa ja delukseen. Ei ollut hirveästi eroja, mutta mä mietin, että jos jossain vaiheessa tähän tulisi niinku kuukausimaksut, niin deluxe versiolla on pakko saada jotain niinku jännää. Aha. Seventeen drowned today. Nää on mitä epäkuolleet on älykkäitä. Ja kuten tahansa missä selviytymispelissä, niin kaikki revitään mukaan, miten irti lähtee. Tosin tässä on ei ole loputtomat taskut siis. Pitäis craftata tai saada jostain tai ostaa niin kasseja. Nuolia. Niin mulla oli toi pyörimis. Pieni cooldowni tuossa ominaisuudessa. Epäkulti, joka lämmittää nuotilla, on selvää. Tavaraa. Niitä piti vain kolme tappaa. Tai jos ne on epäkuolleita, niin ne on jo tapettu, joten eliminoida. Vähän liian lähelle jäi. Okei, eli mä tarvin tommosen sirpin, että mä saan rehua mukaan. Hyvä tietää, jostain pitäisi löytää nimittäin ohjeet tai löytää, ostaa, varastaa, hankkia. Rautahylsyjä. Hmm.
kaksi kykyä, mitä voi käyttää sitten noitten kurimoottamiseen. Katsotaan, jos mä tähtään tota, niin... Aha. Mä rynnäköin jopa 2 metriä. Vähän pettynyt. Saattaa olla, että tarvii vähän kehittyä paremmaksi. Niin tää jaksaa ehkä juosta jopa pidemmälle kuin 2 metriä. Yeah, can you help to enter Ravin Sherman? Sorry, can you message me about your depot type 3 min max? Okay. Saksalaisia ja ruotsalaisia näköjäänkin chatissa. Tää oli helppo eka tehtävä. Vauvan ensimmäinen tehtävä, tapat zombeja. Wasn't a pleasant task, but it was the right thing. Helps protect the First Light settlement too. The drowned sometimes wander quite a ways. Oh, I'm sorry. Where are my manners? You're probably cold, exhausted, and half starved after what you've been through. Don't go playing tough now. You need to learn how to survive out. Nani? Gather some flint and wood and make yourself a skinning knife at the fire. Puuta. Tämä flinttiä löytyy tästä. Greenwood. Siinä on kutostason niin pelaaja. Kivikirveellä vaan eteenpäin. Kaikissa peleissä aloitetaan aina kivikaudelta ja edetään hyvin nopeasti rautakaudelle. Ja mitä? Ahaa, täällä saisi kalastusköydenkin. Mut siis ton... Onge siis. Noin. Sitten vaan tökkimään possusta lihat.
taas seuraava tehtävä. Näköjään toi spawnasi ihan samaan paikkaan kuin edellinen yrittäjäni. Ai tässä mä näen, että paljon mulla on tässä oikeassa alalaidassa, niin... paljon kun on kassista käytetty. Voiko tehdä possua? Can't craft. Mun täytyy joku questi tehdä, että mä saan taidon craftata noita ruokia. Eli teikkiä kokkia. Tulee varmaan täytyy puhua. There you go. You've got an eye for this, it seems. Now's time to make yourself a little feast. Why? These boars are out. My mouth is watering just thinking about those steaks. Beats having hardtack any day of the week. Hardtack on siis tämmönen leipä. Possua tehdään. Täytyy tappaa jotain. Tässä on itse asiassa hyvä toi... Tää nyt näyttää lähinnä keskiaikaiselta miekalta vähän. Mut niin... Tällä miekalla pystyy tekemään sekä slash-vahinkoa että niinku sitten niinku lävistävää vahinkoa. Mikä on ihan tuon aikaisesti uskottavaa, että voi viiltää ja sitten niinku sitä on vähän leveä. Tää on lähinnä joku keskiaikainen. Pitää niin... Noniin, possu pääsee kalsareistaan. Smell of fresh meat on an open fire, does it? I'm starting to get right hungry myself. At any rate, now you can at least feed yourself. You'll be wanting to visit the First Light settlement yourself soon enough. But there's more work to be done here first, after that stuff. I know. Right strange, isn't it? Something in the island. This blue Azoth, you see, that's what brings us back. It doesn't always work, though. Some people have died. Worse still, some come back lost or corrupted. That storm was corruption. Pure evil. Takes out any ship approaching, and any tries to leave. But this one today was the worst I've seen. Your ship was just one of many to get smashed, and we need to check each of them. It's tradition in First Light to keep record of all the shipwrecks on this shore. A memorial of sorts. Mm.
going out, look for any legacy items you can scrounge. If there's any corruption lingering, steer clear of it. Jaha. These'll do perfect. You've done a good turn for the memory of those ships. The storm preceding your arrival filled the skies with crimson. Corruption. Some people claim to have the answer, but I don't believe them. Does it come from the dark part of a person's soul? From some vault of evil beneath the island? One thing I know for sure. It turns up. Joskus tää puhe näköjään päättyy. And corruption's the real threat to watch for. Any trace is a scourge to the settlement. I fear some remnant may be lingering in Tide Swallow Cave. I hate to ask a newcomer, but you handle yourself well enough. Go take a look then. Be warned though, corruption can be right dangerous. 61 kolikkoa ja 25 senttiä. Siinä on vähän aika tarkkaa. Katsotaan sitten missä se on. Pohjoisessa. Kukkien poimimissimulaattori. No. Nef. Kivikirveellä. Tässä vaan menee aikaa näköjään. Saatiin sitä puuta sitten. Pystyis ton recruitment-kanavan kanssa pistämään pois, jos ei kiinnosta niinku ilmoitukset.
Korruption merkkejä. Tai no, tietysti no epäkuolleetkin on aika hyvä merkki. Korruption resistanse. Okei, mielenkiintoista. Kapteeni Isabella on... Aha. Tämmösiä pommipetejä. Körtteerimestari. Hän yrittää räjäytellä tuota korruptiota. Onko tää fiksua, mutta kokeillaan ne. Näin mä siitä pääsee eteenpäin sitten. Tuolla tyyppää menee kyllä huonosti. Swarmeri. Tää on se ryömivä zombie sitten. Toi meni umpeen. Mielenkiintoista tää korruptio. Zombieta.
nolla ammusta. Pistetään tohon noin. Nää ammukset mitä on. Ei tarvi vaan kerran klikata, ei tarvi jännittää. Okei. Okay. Kohtuullisesti. Vähän hassun näköinen tää ampumisanimaatio, mutta... Ai niin, nää oli heikkoja vielä. Nuolia vastaan tai piercing damage. Korruptoitunut kappalainen. Se palas takasi. Tää on tämmönen fantasiapelien niinku... trooppimassiivinen kirves. Pystyykö tällä tuolla? Yleisellä tällä näköjään pystyy torjumaan. Voidaan taas nähnyt esikkoon. Se hidastaa kyllä ase. Tämä ase oli. Varehammeri ja musketti. Mitä? Ryömii pakoo. Okei, mitäs me vaihdaan asetta? Yllättävän nopea tää musketti on siis. Ehkä realistinen lataus ei oikein toimisi videopeleissä. Jätkä syntyy uudestaan. Defiled Helm. Kuulostaa herkulliselta. Haluaisin lievästi korruptoituneen kypärän. Se saa... Situt kuulemaan Cheekin laulua 24/7. Territory standing pointti. Okei, enemmän kokemusta, enemmän nopeutta. Kympillä saa tota noin niinku talon. Tai kympilevelillä siis. Mä otan kuitenkin ton vaikka. Ouch.
was right, wasn't it? There was corruption in that cave. You're brave to have dealt with it. First Light cannot afford to ignore this threat anymore. If corruption gets a foothold on the beach, it'll be at the settlement walls in a matter of days. Niin on, periaatteessa. Epäkuolleita on. Jos ne tappaa, niin ne syntyy uudestaan. Voi ku kiva. You're right, of course. The folks at the settlement should start making preparations. This could get right ugly. The constable should hear about this straight away. Sitten tää tuntuu niin Conanin Isle of Siptahin alulta plus sitten niin WoWin, WoW Classicin alulta. Yes. You've done as much as I could ask down here. Give Constable Oakes this message and then take a well-deserved rest. You've earned it. 43-75. Miksei voida tasarahoilla toimia? Toi oli vihamielinen kyllä. Mitä tehdään vihaisen hirven kanssa muun muassa? Mennään puun taakse piiloon. Se ei pääse kummaltakaan puolelta ohi. Hello. Ketään ei ole ääni näytelty tää kaveri. Tryffeleitä. Tryffeleiden metsästys on niin tylsää, että siihen piti eläimiä opettaa. Kakkosnapilla voi ihan tähdätäkin. Ehkä me tähtäämme jatkossa. Melkoinen tryffeli. No se mitä mä teen, niin mä yksinkertaisesti niinku haen lisää kokemusta tähän niinku crafting-taitoihin.
Et jossain vaiheessa saisi paremmat työkalut, jotta sen voisi tehdä muun muassa nopeammin. Ja niin kuin mä teekö saatu nää nuolet, niin ne voi ihan hyvin ampua poiskin.